Luang. Hyvä, nopea syöttö eteenpäin ja kolmea kaistaa pitkin peli kans tulee. Peres kookoon, kavetaan keskustan ja on nokin kanssa. Vau, wow, mikä soolo venäläispelurilta ja vielä telaiset kahden maalin johtoon. Jypin puolustusalueen keskusta aukeaa kuin kunnia kuja Vadim Pereskokoville, joka tekee toisen maalinsa pelikans paidassa ja pienoista ratkaisun makua on ilmassa. Nieminen Sipiläiselle. Sipiläinen vähän vaikea syöttö, siihen pääsee Ilves väliin, mutta nyt pistetään Toni Koivisto vauhtiin. Koivisto leipoo itsensä ja tekee loistavan maalin! Toni Koivisto pakki Kaaville ja nyt sitten lentävät pehmolelut täällä kaukaloon, joten tässä maalin jälkeen tulee keräyshommia. Nimittäin tämä on tämä Lukon järjestämä joulukuun keräys, jossa pehmoleluja kerätään vähäosaisille perheille ja Toni Koivisto saa olla kunniaa. Painaa maali edustalle ja kikkailee ja ai herranen aika, miten kiekko painuu maali. Alueelta Antonen. Antonen hyvät kynät ja sen jälkeen maalin eteen ja pistää kiekon sisään. Onpa loistava maali. Ilves iskee ylivoimalla, kun ottelu lähestyy ja on ylittänyt puolivälin. Ja herranen aika sentään, kun Joose Antonen tekee aivan loistavan yksilösuorituksen. Ja tällä osumalla iskee myöskin kauden avausmaalin ja toisen tehopisteen. Herranen aika, mikä maali, todellinen tahtomaali ja peli on Lappeenrannassa 2-1. Tässä vielä kerran uusintana ja mikä osuma! Ai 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 ai! Joose Antosen käsiala Ilveksen avausmaali Lappeenrannan keskiviikkoillassa. Ja tätä kelpaa katsella useista kulmista. Wow! Veri Lahtinenhan sieltä tulee, 19-vuotias, peli kans kasvatti. Pystykö päihittämään tässä sitten nuoruuden? Ohoho, hoimalla! Jai herran pieksut, minkä maalin iskee Severi Lahtinen! Katsotaanpa tämä vielä kertaalleen ja kelaillaan vielä ensi viikolla uudestaan.